Hei! Nytten kävin katsomassa, että onko mä saanut terapiahakemuksen läpi. Alrighty! Nyt sä käytin näköjä. Kuntoutus. 15.7.2021 käsiteltäväksi tullut asia on ratkaistu. Lue päätös. 16.8. se on tullut. Eli se on tullut eilen. Olet hakenut kuntoutusta. Hakemuksesi on ratkaistu seuraavasti. Myönnetty kuntoutus nuorten psykoterapia ajalle 4.8.2021-3.8.2022. Perustelut. Kela korvaa tarkkeoituksen mukaista kuntoutuspsykoterapiaa 16-67-vuotiaille henkilöille, jonka työ- tai opiskelukyky on mielenterveyden häiriön vuoksi uhattuna. Jaas, jaas, jaas. Noniin. Mä oon niin ylpeä siitä, että mä tein tän. Mä tein ton kokonaan ite ton hakemuksen kaikki. Ja mä oon niin ylpeä siitä, että nyt se meni tolleen helposti läpi. Ja mä saan sen viimeisen vuoden. Kiitos, kiitos, kiitos. Heippa hei kaverit taas täältä minun matalasta majastani ja tällä kertaa edittipöydän äärestä. Tajusin, että mä en oo kuukauteen editoinut. Tai ei, kun mä en oo kuukauteen. Ei, no varmaan mä en oo kuukauteen editoinut, näin ihan. Tulin vaan ilmoittamaan teille sen, että mä ostin juuri itselleni kameran. Mä oon nyt tubettunut jo varmaan kohta 2,5 vuotta. Ja kaiken oon kuvannut mun rakkaalla iPhone 8. Ja ei siinä mitään. iPhone 8 on ollut erittäin hyvä. Tietyissä asioissa vähän epäkäytännöllinen. Ja siis mä haluun upgradea. Mä haluun tehdä parempaa kontenttia. Mä haluun kameran. Ja mun on pitänyt hankkia kamera ihan sairaan kauan, mutta koska harrastan ahdistusta, niin en mä saanut hankittua sitä. Mutta nyt mä oon tässä viime aikoina miettinyt, minkä kameran mä hommaan. Eilen mä päätin, minkä mä hommaan. Katoin YouTube-videoita ja silleen niin kun vähän otin selvää, että what's the tea with the cameras. Nyt mä sit tiedän jo jotain ja mä oon ihan ylpeä siitä. Opin taas jotain uutta. Mä olin jo valmistautunut siihen, että mä voisin ostaa se myös uutena, koska ei oo nyt, niin kuin, tää ei oo kiinni rahasta. Mutta menin toriin ja sieltä löytyi just se kamera, minkä mä haluun, just sillä objektilla, minkä mä haluun. Ja nyt mä saan sen. Näette sitten, että mikä kamera se on. Mutta joo, tosi kiva, että se löytyi käytettynä, koska mä tuntuu tosi hyvältä ostaa se käytettynä. Totta kai siinä säästää vähän rahaakin. Ei se rahan säästö nyt ollut niin paljon, mutta säästää rahaa, mutta ensinnäkin säästää luontoa. That's great. Mä oon niin innoissani. Mä ostan siihen mikit, mä ostan itselleni noi standit ja semmosen, missä sitä voi pitää kiinni. Ihan sairaan siistii. Ihan sairaan siistii. Mulla on tänään semmonen kuvauspäivä Könkkylässä. Mä menen vähän niinku sellaiseen kuntouttavan työtoiminnan. Ei se nyt mainos voi olla, mutta sellainen niinku kinda mainos juttu. Musta tuntuu, että tästä tulee kiva päivä. Ainut huono juttu on se, että mulla ei mitään syömistä mukana, koska mulla on ongelmia sen kanssa, että mulla olisi ruokaa. Siis, että tekijäkseni tehdä ruokaa. Mutta joo, tää on hauska, kun tää on niin käsikirjoitettu juttu.
ei silleen, että mun puhetta olisi käsikirjoitettu, mutta on käsikirjoitettu juttu. Tää tulee tiettyjä kohtauksia näin. Ja hauska nähdä, kun tämmöstä niin kuin oikeesti NS-videoprokkista tehdään, koska mä vaan vedän ihan lonkalta aina kaiken. I made it! Yes! Ja ihan ajoissakin vielä. Tää on ollut ihan sairaan siistiä. Ei meillä vasta kuin pari tuntia tätä ehkä tehty. Tää on ollut ihan sairaan siistiä. Mä vaan en yhtään tajunnut, että tuntuu niin epäluonnolliselta olla luonnollisena kamera edessä, kun sua kuvataan niinku tästä. Sitten mä aina silleen, minne mä katon, ja sitten mä teen koko ajan huulilla niin näin. Se on niin ärsyttävää, se on varmaan niin monessa klipissä. Kai tästä hyvää tulee, mulla on ainakin ihan sikakivaa. Mä tuun tosi hyvinkaan noiden kanssa juttuun, ja sit kun noi oikeesti tekee, tai tietää mitä tekee, kuvaa, niin tätä on mielenkiintoista katsoa vierestä. Mutta nyt Suvinista on tullut tosi paljon esiin semmoista. No, Rene on syönyt kaiken leivän. Pikkusen tämän päivän saldo. Sain pikkusen lehtikaalia. Mä olin siis kuusi tuntia. Joo, 6 tuntia oli tämän päivän työpäivä, mulla yleensä ne on 4 tuntia. Melkein koko ajan kuvattiin. Ei mulla aivot toimi. Mä tosiaan en ottanut tuonne mitään ruokaa mukaan, koska on idiootti. Isolla iillä. Ja jossain vaiheessa mun ohjaaja tajus, että et mä en oo syönyt mitään, niin se antoi mulle patukan. Taatelirusinapatuka. Se oli ihana. Ei, se oli väärä puoli. Nää on siis tämmösiä 3 minuutin minidokkareita. Niitä tulee 4 kappaletta. Ja mä oon yhdessä niistä. Mulla oli siis niin kiva päivä. Mä sain ihan hirveästi kehuja siitä, miten mä oon kamera edessä. Se on iso plussa. Ja sitten mä tulin tosi hyvin juttuun tuon kuvaajan ja ohjaajan kanssa. Meillä oli niinku tosi hauskaa. Että ei yhtään haittaa, että kesti näin kauan. Ei todellakaan. Ja nyt me yhdessä siis suunniteltiin, että kun nää näytetään sellaisilla... Oota, mikäköhän? Joku nuorisotyön tapahtuma tai joku tämmönen. Se on niinku näiden videoiden ensi-ilta. Eli me mennään sinne tapahtumaan. Ja katsotaan ne. Ja sitten järjestetään sen jälkeen karonkka. Tai siis he järjestää. Mutta mäkin olen sinne kutsuttuna. Joten ihana päivä. Vähän jännittää, etten nuku ollenkaan yöllä, mutta ihana päivä silti. Kesän jälkeen mä oon editoinut kaikki matskut, mitä mulla on vlogia. Pienet tanssit sille. Pienet tanssit. Ja... mä oon ihan sika pitkään halunnut knotcheja. Tai miten ikinä niitä sinne sanotaan. Gnocchi di patate. Noni. Mä oon ihan sikakauan halunnut näitä. Mä en tiedä, onko mä ikinä syönyt näitä elämäni aikana. Et mä en niinku tiedä, mistä tää mun halu saada näitä on tullut. Ja mä pitkään ajattelin, että mä tekisin näitä itse, koska nää on myös tosi kätevä tehdä itse. Mutta arvaa, onko jaksanut? En. Ja sit me oltiin toissapäivänä kaupassa ja mä näin näitä hyllyssä.
Ja mä olin silleen, että todellakin mun pitää nyt tehdä niitä. Nyt mä ajattelin maistattaa niitä tänne teille. Mä teen siis tomaattisieni lehtikaalikastikkeen ja sit mä dippaan noin vaan sinne. Let's make the sauce. Tämä on mielenkiintoista. Mä en tiedä, miksi mä näitä halusin niin hirveästi. Nää on kyllä ihan hyviä. Mä ehkä voisin vielä seuraavalla kertaa kerralla testata sellaisia, jotka ekaksi keitetään ja sitten niihin paistetaan pinta. Jos on ihan törkeä hyviä. Tääkin on kyllä hyvää. Ihme, kun noihin tuohon kastikkeeseen ei haluttu laittaa suolaa. Tää oli silleen, että siihen ei tarvitsisi laittaa suolaa. Mä sitten tietenkin laitoin sitä. Koska ne on todella suolaisia. Siis näissä on tämmönen ihana löllö. Tekstuuri. I love löllö. Jatkoon. Nää knotsit. Asteikolla kaikista knotcheista, joita en välttämättä ole ikinä syönyt. Nämä on sellainen 3/5. Kiva, kun olette mukana mun knotchien maistelussa. Jos kuin... Tämä ei tunnu kyllä yhtävältä. Tänään... Moi moi. Tänään mä en oo tehnyt mitään. Mä en oo tehnyt mitään, kello on 2:30. Tänään ei lähe. Ei sitten yhtään. Paitsi tein mä nyt ne knotsit, onhan sekin on jotain. Mä googlasin, että kuinka tehdä ergonomisempi työasento. Ja löydän itseni tästä lattialta. Joten mun pitää Niin, mä oon huomannut, että mulla tulee... Nyt on tullut ranteet ja alaselkä kipeäksi. Kun mä oon niin paljon editoinut ja sen semmoista. Niin mä googlasin, tai siis YouTubesta hain, että... Miten saada ergonomisempi työasento. Että mitä mun pitää niinku hankkia tämän läppäriyhteyteen tai tähän niinku kaikkeen. Ja nyt mä aion ostaa siis läppäritelineen, että tän saa niinku ylemmästä pöydällä. Jotta mun ei tarvi katsoa alasuuntaan vaan tälleen. Mä aion hankkia erillisen näppäimistön ja hiiren. Ja mä löysin torista... Applen hiiren ja näppäimistä, mutta nää on tätä vanhaa mallia. Niin mä nyt ajattelin, että mä katon YouTubesta, että onks ne edelleen tosi hyviä. Minäpä kysyn tältä tyypiltä nytten, että onks toi ladattava, onko näppäimistö... Ja hiiri ladattavia. Noin. Okei. Olen taas vähän viisaampi. Joo. Oi. Tää on mielenkiintoista. Tässä on muuten meidän oma tomaatti. Niitä on tullut aika montakin jo. Mut ne ei oo kyllä mitenkään tosi hyviä. Mut ihan sepä. Täällä katon mun videota tän vuoden alusta. Tää on 15. päivä, 14. päivä ensimmäistä.
Kuunnelkaa, mitä mä sanon tässä. Niin, mulla oli vielä yksi asia. Taas jaarittelen hirveän pitkään, mutta siis voin tehdä joka viikko videon. Tai siis joka viikko, joinain viikkoina voi olla tulee 2, mutta mä oon joka viikko tältä vuodelta vlogata. Joo, mä oon nyt sen päättänyt. Joten en tiedä, onko siitä mitään niin kun, hyötyä teille tai viihdykettä, koska mä en aio mitään niin kun, muokata mun arkeen. Mä aion elää sitä ihan sellaisena kuin se on ja kuvata sitä ihan sellaisena kuin on. Mutta nimenomaan, niin kuin mä sanoin viimekin videossa, mä haluan niin kun sen itselleni muistot. Ja sit voi joskus katsoa, että minkälaista se on ollut se arki silloin ja silloin. Et todennäköisesti mä tuun aika paljon puhun masennuksesta, koska ei tää tästä ole lähtemässä niinku ihan heti pois. Mä tuun puhun terapiasta. Ja sit vaan niin, mitä mä ikinä satun tekemäänkään minäkin päivänä. You know how the blogging world works. Critical point in this video, what I wanted to show you was the one where I said mä tuun puhumaan varmaan aika paljon mun masennuksesta, koska ei se nyt ole hetkeä tästä lähdössä vielä pois. Well, the situation has changed quite a bit. 7-8 kuukautta myöhemmin. 8 kuukautta. Myös tilanne on muuttunut siltäkin osin tuosta videosta, että hausin mä katoin loppuun. Kaikki 8 kautta ja se nyt on varmaan isompi muutos kuin sitten, tai semmonen radikaalimpi kuitenkin mun arkeen nähtynä kuin se, että masennus ei oikeastaan piinaa mua hirveästi. Rip haus. Tai siis minun elämässäni. Okei, menin jo katsoa seuraava video, mutta kattokaa tää seuraava klippi ja kattokaa mun pyllyä. Wow! Ei siis mitään, mulla on edelleen ihan kiva pylly, mut mä olin siihen aikaan, kun mä kävin salilla, mulla oli isot jalat. Mulla oli oikeesti pyllyä. Ja varmasti muitakin lihaksia. Ja kiva. Pystyin lihassoluja kasvattaa. Anyhow, joka tapauksessa mun pää oli niin, mun kehon kuva oli niin vääristynyt, en mä ajatellut sitä. En mä nähnyt sitä sitten. Ja nyt mä katsoin, mä oon silleen. Ja tää on 2020 tammikuussa. Sitten jos verrataan niinku vuosi sitten muhun, niin siis mulla ei oo mitään sellaista, että mun pitäis niinku, että mä olisin silleen, että minä nyt ja minä tuolloin, vaan tota, vaan tämmönen niinku what it is havainto, että kai mä jotain olin niille jaloilla tehnyt sitten joskus kuitenkin, ja kai se jotenkin näkyy edes jossain, koska musta tuntuu, että se ei näkynyt ikinä missään, which is so stupid. Lähetti tällaisen vanhan nahkatakin mulle Saksasta. Mä en tiedä, onko tää niinku hänen vanhansa vai hänen äitinsä vanha. Ja mä tiesin, että tää on tulossa, mutta sitten mä sain vähän... Olisin mun pitänyt arvata, että mä saan vähän muutakin. Ensinnäkin paljon vegaanista suklaata. Sitten täällä on vähän kuivaa hedelmiä ja sitten on vähän vegaanisia karkkeja. Sitten mä sain jonkun tämmösen bonchutun. Mä en oo ihan varma nyt mummu, kun sä katot tätä videota, että mikä tän idea oli. Mä sain myös tämmösen paidan. Mä uskon, että nää on kaikki niin kuin jotain käyttämättömiä
second hand -vaatteita. Ja sit mä en tiedä, onks mun videoilla ees tätä paitaa. On varmaan, kun mä oon ollut Englannissa tai Saksassa. Mut silloin 2019 vuonna, eli melkein 2 vuotta sitten, mä unohin mun tädin luo tän paidan. Ja sit me oltiin silleen, joo, ei sun tarvi lähettää sitä, että mä tuun käymään siellä Berliinissä aiemmin, kun sun pitää lähettää, että en mä oo tullut käyty mistäkään syystä. Nyt mä sain sen ja mä oon todella, tästä mä oon innoissani. Kiva nähdä sinua pitkästä aikaa. Mutta joo, kiitos mummo. Tää, mä oikeesti yllätyin. En osannut odottaa tätä yhtään, vaikka olisi ehkä pitänyt arvata. Ja mä oon tää teki mulle tosi hyvän mielen. Meillä on tänään venetsialaiset täällä könkkässä. Aika tämmönen sadonkorjuujuhlapäivä. Tai niin, ollaan tehty paljon töitä. Nytten kesällä, niin nytten meillä on tämmönen rennompi päivä. Me syödään meidän kaikki, mitä me ollaan kasvatettu, ja nyt pääsee saunaankin. Tää on tosi kiva juttu.